No niin, se on Ylperi 90 täällä ja nyt mulla on ase off spädeisiä ja niin, nyt mie vähän sen kun äsken yritin tehdä tästä, mutta kun meni vähän sen pilalle, kun tuohon tuli noita muita vähän häirittämään minua, niin meni vähän pilalle. Niin nyt mie aloitan kesken kaiken. Ja mulla on 750 pointsia. Oli pakko aloittaa uudelleen. Sitten mä en nyt tähän osuu. Joo, tuo meni vähän pilalle. Tuo kohta. Ei niitä pisteitä tule, kun meni ei hermo. Hermot meni, kun tuon yhden piti tulla häirittämään minua tänne huoneeseen. Ja me voitais olla tämä matsi loppuun jo. Lopettaa. Ja jos kukaan ei vieläkään tiedä kuka minä olen, niin Vithe on descriptioinnista löytyy kanavat. Ne ketkä on aina videossa, niin niiden kanavat tulee sinne descriptioniin. Tuossa. No mulla on vähän kämpperi. Mikäs siinä? Se haittaa. Eihän ketään haittaa nyt kun me vähän sen täällä vedän. Miten tämä nyt teitä housuu? Häpä. Papri! Paketti. Oi! Älkää minua heti. Kaikkialla. Mikä nyt on? Ei minua! Täällä oli paljon muitakin kuin mie. Mie taas tipuin listalta. Ja se on hyvä sen minun. Mukavan, tosi mukavan. Veljen ansiota.
kuka tuon tekikin mulle, niin saa maistaa. Tästä joku on veessä. Äläpä yritäkään livistää, poika. Niin ja tää, jos mä en vielä sanonut, mä en muista. Ainakaan nyt mä sanon, niin minä alan tätä yksin pelinä tekemään. Tää ase of Spadesia. No. Tästä menee varmaan mukava tie linna. Menisköhän? Hoi, perfect! Linna menee tie. Kami ei paljastanut itteni taas. Mä nautin play with peli. Joo, mutta tämä kestää vielä 2 minuuttia. Sitten, ja kello on 1. Vähän yli 1. Nyt on keskiviikkopäivä ja illalla elokuvat. Lääköttömän Laki. Lakin piikkiin taisi mennä tuollakin. Niin saipaa. Niin saipaa on laulalla tukau. Ai! Melkein. Kauha. Ui! Hyvä. Jos me pelataan niinku 1 matsi tätä. Mulle tulee aina yhdestä Dim Ditch-matista video. Ja nämä tulee Frats Playersin kanavalle. Ja pitäis sitä omallekin kanavalle jotakin tehdä. Kyllä sitä tulee. Joo, mutta eiköhän me lopetetä tähän. Minä olin aika... Joo. Mä Devilpir 90 ja... Seuraavassa videossa en tiedä Skywarsia, Sea of Spadesia, en tiedä. Mutta se on moro.